No niin, tosiaan morjesta. Tervetuloa katsomaan uutta Fortnite-aiheista videoa. Tänään tosiaan meillä olisi vuorossa katsoa hieman Itch Cherianin tekemää Fortnite Creative-mappi, joka on siis haulikkoaimi, reeni-mappi. Mä itse oon käytetty pari kertaa, kun on lähtenyt lämmittelemään. Tää on kyllä semmonen, että kun tämän muutaman kerran vetää läpi, niin osuu ainakin haulikkoshotit paremmin. Tää tosiaan sisältää aika paljon edittaamista ja samalla tosiaan haulikkoshotteja. Tässä ainut ase on tää tosiaan haulikko. On sille ehkä miinus, että se on toi heavy shotgun, mikä nyt enää ei ole tällä hetkellä ainakaan pelissä. Mutta tosiaan tää on semmonen kreatiivinen mappi, mitä mä itse oon käyttänyt silleen ennen kuin lähtenyt pelaamaan, niin muutaman kerran heittänyt läpitte. Niin kyllä sen jälkeen ainakin osuu shotit paremmin perille. Ja tässä tosiaan on kaikessa lyhykäisyydessä, mä ajattelin, ettei venytetä videoa sen enempää kuin on tarve. Niin muutamia pätkiä, että millainen mappi on kyseessä. Tässä tosiaan siis on suht paljon edittaamista tässä mapissa. Samalla tässä on myös semmosia liikkuvia botteja, mitä pystyy tuonne kreatiiveen laittaa. Niitä pitää vähän väistellä ja ampua haulikolla. Että tää on semmonen niinku monipuolinen. Tässä pitää myös yhdessä kohtaa heittää vähän 90s. Tässä tulee myös samalla vähän buildaamista. Tää on semmonen niinku suht monipuolinen mappi. Tässä ei hirveän kauan kestä, kun tän tosiaan läpitte vetää. Tässä ei ihan joka kohdassa tässä videossa nyt oo klippejä, mitä kaikkea siellä on, mutta tää on semmonen, mitä mä suosittelen ehdottomasti käydä ainakin kokeilemassa. Että tosiaan tää mapin linkki, mä laitan sen tohon descriptioniin ja samalla myös kommenttiboksiin, niin päästi sitä kautta kokeilemaan tätä mappia, jos te haluatte. Mutta jos te päätätte mennä kokeilemaan tätä mappia, niin heittäkää ihmeessä kommentteihin vähän palautetta, että mitä olette mieltä, että haluatteko tällaisia vastaavanlaisia videoita, oliko mappi hyvä, oliko teille mitään hyötyä tästä lämmittelyissä. Ja mä sitten vastailen kyllä kommentteihin, mutta mä itse asiassa sillä, juuri tällä hetkellä kun katsot tätä videoa, niin mä oon Kanarialla lomalla, mä oon siellä viikon verta. Ja mä vastailen sitten kyllä kommentteihin aina kun kerkiää, mutta pakko kyllä myöntää, tai sille kiva lähteä pitkästä aikaa nyt lomalle. En oo pitkään aikaan käynyt missään reissaamassa ulkomailla, niin ootan kyllä reissua erittäin paljon. Että huomenna olisi tosiaan lähtö, kun tätä videoa nyt tässä teille muokkailen, niin toivottavasti menee reissu hienosti ja toivottavasti tykkäätte tästä videosta, me käytte ihmeessä kokeilta tätä mappia. Jos tästä on teille hyötyä, niin kommentoikaa alas, mua kiinnostaa kuulla. Ja heittäkää tosiaan sitten kommentit, että haluatteko lisää vastaavanlaisia videoita. Ja pakko vielä tähän videon loppuun, että jos teillä tosiaan ei ole kenenkään toi item shop tai support the creator koodi käytössä, niin arvostaisin suuresti, jos voitte laittaa meikän koodin käyttöön. Laittakaa samalla ihmeessä pelinimi alle, laittakaa mulle kaveripyyntö tulee, niin mä tiedän hyväksyy. Mutta toi oli tässä tällainen erittäin lyhyt video. Mikäli tykkäsit, jättäkää ihmeessä peukkuu ja me nähdään ensi kerralla seuraavan Fortnite-aiheisen videon parissa.